Anton, mitä kuuluu? Hyvä. Ei mitään valittamista, sanotaan näin. Hei, lähdetään sille liikkeelle, että miten tuo yhteistyö meidän kanssa alkoi? No se alkoi silleen, että tapasin Jonin Tsekissä kiekkoturnauksessa, kun Joni on kova kiekkomies. Ja sitten se kertoi, että on tämmönen toiminta heillä ja yritys, ja mä sitten kiinnostuin. Otin yhteyttä. Miltä yhteistyö on nyt tuntunut sitten? No hyvältä. Se on riittävän helppoa ja mutkatonta. Mikä jäi erityisesti mieleen tuotantoprosessista tai toteutuksesta? Helppous. Ihan oikeastaan se helppous, koska mähän on itse siis niin huono tekemään kaiken näköistä videoa tai ylipäätään minkäännäköistä mainosmateriaalia, niin se, että vaikka mä en mistään mitään tiennyt, niin silti tuli priimaa. Mites noi videot ja nettisivut on sit vaikuttanut TT Greenin tekemiseen ja viestintää, markkinointiin YMS? Positiivisesti, eli asiakkaat totta kai, kun nehän käy aina meidän nettisivuilla katsomassa ja sitten katsoo, että millainen firma on, niin se, että se ensimmäinen kuva tavallaan jo sieltä, ja asiakkaat on ainakin kehunut, että on selkeä ja hieno ja se, että niin sieltä saa semmoisen kuvan, mitä kuuluukin. Ei, mulla on vielä viimeinen kyssäri päätään siihen, että jos me olisimme sähkölaite, niin mikä oltaisi ja miksi? Satisfieri, semmonen helppo ja hyödyllinen. Kiitos.